Moi. Moi. Oletko muuten Birgit katsonut, kun meillä on nyt tullut niitä uusia projektimalleja Intran puolelle? Joo, mä löysin ne sieltä Intrasta. Ja musta on hirveän kiva, että nyt on selkeästi määritelty erityyppisiin projekteihin oikea tapa toimia. Meillä on se vesiputousmalli isoihin, sitten on se kevyt malli ja sitten meillä on jopa yksi A4, eli se ultrakevyt. Mm. Musta se on hyvä. Joo, kiva kuulla. Sehän on työstetty nyt sitten yhteistyössä siellä kehittämis- ja laatupäälliköiden porukoiden kanssa. Ja tämä on mun mielestä nyt nämä uudet mallit, niin nämä antaa sen mahdollisuuden, että projektipäällikkö voi itse miettiä, että kuinka paljon dokumentoi, että tämmöinen kevyt malli niin vähentää sitä projektipäällikön dokumentoimista ja sitten ei turhaa hukkaa aikaa siihen, että projekti on sitä dokumentointia. Joo. Oliko se nyt niin, että siinä on se yksi A4 ihan pelkästään siinä Ultrassa, että se oli kyllä upeeta. Joo, eli se on niin kuin projektikortti ja ajatuksena, että kaikista projekteista viedään projektikortti, myös johdolle saadaan sitten hyvä kokonaisuus siitä projektista. Ja mistä mä erityisesti tykkäsin oli se, että ne on tehty PowerPointtiin. Mm. Eli sä voit hyödyntää niitä ohjausryhmän, projektiryhmän kokouksissa ja päivittää sitä projektisuunnitelmaa samanaikaisesti. Se on hyvä. Ja sitten musta on kiva myös se, että kun aina meillä projektipäälliköillä, niin kuin äsken sanottiin, niin on monta erityyppistä projektia, niin nyt kaikkea voi käyttää, sä voit keskittyä siihen, mikä on olennaista sun projektipäällikön työssä, eli siihen tuloksiin, työhön ja kommunikaatioon toimii. Kiva kuulla. Samaa mieltä. Jatketaanko muuten duunia? Joo.